väestön natiivuuden aika. Tuhunkapinallista Big Band täällä koettaakseen taistelun nirsoa ylioppilaslautakuntaa vastaan. Innokkaan lukion aloittaessaan päätavoitteena oli kurssien läpipääsy. Myöhemmin huomattiin todellisuuden iskostuessa numeroillakin olevan merkityksensä. Papit kaavaisivat lukion läpi yrittäen ymmärtää Palinin sanoja, eiks niin? Ja vihdoin ymmärrys alkaa häämättää. Ensimmäisestä tunnesta lähtien papit ovat yrittäneet pyydystää tärppejä ylioppilaslautakunnan persettä tuulottamaan koetukseen ylioppilaskokeeseen, joka voi tuhota jokaisen oppilaan unelmat laudattoreista. Vakuuttaakseen lautakunnan pilkkua nuhjuttavat sensorit. Ilman apit ylittävät mukavuusalueensa hyödyntäen kalastamiaan täppejä, jotka voivat tiputtaa sensorit puoleeltaan ja saada nyrttisen viikset vipattamaan ylpeydestä. Ja mä tulin tänne aivan.